Rakennetaan Simin valitsemilla tavaroilla. Moikka vaan kaikille! Tällä videolla mun Sim siis valitsee kaikki tavarat, mitä hän haluaa hänen taloonsa. Ja lopussa me rakennetaan sille sit vielä talo. Tai sisustetaan, mä en ole ihan varma rakennaanko mä myös sen talon kokonaan itse, katsotaan. Mutta meillä on siis täällä tällainen tavaratalo, missä on erilaisia tavaroita. Ja sit me lataan vielä toisen, missä on sit kaikki kylppäritavaroita ja keittiötavaroita ja sellaisia. Mä tein silloin se haasteen, että Sim sai kaikki huoneet, mihin hän käveli, niin mä silloin jo suunnittelin, että mä haluaisin toteuttaa tällaisen videon, mutta mulla oli sellainen, niin kun, että mä en tiennyt, miten mä toteutan tämän videon, niin mä näin, että Sydmak oli tehnyt tästä videon. Eli Sydmak teki tämän silleen, että se latasi UI Cheat-nimisen modin, mulla on se myös käytössä, eli tällä pystyy tällä, niin kun mä painelen hiiren vasenta, niin mä voin niin kun, laittaa näitä tarpeita, miten mä haluan. Eli mä aina laitan vaikka energian nolliin ja sitten katsotaan, että mihin sohvaan se menee. Nyt ei lasketa, koska se nyt niin kun meni siihen ennen kuin haaste on edes alkanut. Mutta eli sit kun mä laitan energian nolliin, niin se valitsee jonkun sohvan ja se tulee olohuoneeseen. Sit sama täällä, eli no näissä on nyt karkkikulhot päällä, koska eihän tää Sim voi tehdä näille pöydille mitään, niin se mistä se ottaa karkin, niin sen pöydän hän saa, tai sohvapöydän. Ja sitten kaikilla näillä tavaroilla about samalla lailla, että se mihin se menee pelaamaan, se mihin se menee nukkumaan, se minkä random objektiin se valitsee, menee tekee jotain, niin ne pitää laittaa sen taloon. Ainoa asia, mitä mä teen eri lailla kuin se Sydmak, jos te olette katsonut sen videon, niin mä saan vaihtaa tavaroiden väriä. Mä laitoin tähän kaikki tavarat, näissä joissa on niin eri värit, mutta sitten loppupuolella mä laitoin vaan kaikki sen ekan värin, koska mä en jaksanut alkaa miettiä mitä värisävyjä, että apot millaisia mä haluaisin sinne taloon, niin mä päätin, että mä saan vaihtaa sitten nämä kaikki värit. Mutta eiköhän aloiteta video, eli mä laitan tätä Simin nyt tänne ulos, jotta se on mahdollisimman kaukana noista kaikista tavaroista. Aina meidän Sim on tällä kertaa Cecilia Aalto. Tää on itse asiassa jonkun teistä katsojista tekemä Sim. Eli hashtag nettehaaste, jos laitatte kuvaukseen, kun lataatte Simin galleriaan, niin mä tuun käyttää näitä kaikissa erilaisissa haastevideoissa ja tällaisissa erilaisissa jutuissa. Eli kiitos sulle tästä ihanasta Simistä. Ja hän pääsee tänään valitsemaan sitten asuntoonsa kaikki uudet tavarat. Okei, Cecilia saa alkaa nyt valitsemaan tavaroita. Ja mä laitoin sen tänne todella kauas, koska mä huomasin äsken, kun mä testasin tätä pari kertaa. Okei, nyt se menee johonkin tollaiseen sohvaan. Mä testasin tätä pari kertaa ja se meni kaikista lähimpiin, mihin mä laitoin se Simin, joten siinä ei ole mitään järkeä, niin mun täytyy siis ehkä laittaa tää joka kerta ulos, koska nyt toi sohva, mihin sä oot menossa, niin se on jo tuolla takana. Okei, hyvä, eli mun täytyy laittaa tää Sim aina tonne ulos, koska muuten jos mä laitan se seiso vaikka tähän, niin sit se ottaa lähimmän. Eli sä valitsit tän. Okei, tää vaikuttaa hyvältä. Eli siis täällä oli periaatteessa kaiken maailman sohvia, mitä Simsissä nyt onkaan. Eli se valitsi, onko tämä ekoelämää lisäristä, toi on oikeasti todella hyvä sohva. Me laitetaan siis kaikki tavarat, mitä hän valitsee ostoskoriin, ja ne menee siis tonne ulos odottelemaan. Eli seuraavaksi olisi sitten sohvapöytä, eli täällä on tällaisia eri vaihtoehtoja, ja nytten mä laitan siis, että sillä on nälkää, että hän tajuu niin kun ottaa, tiettekö, noit karkkikulhon karkkeja, ja me laitetaan se Sim nyt tonne. Mä oon pahoillani, hän nyt vaihtaa vaatteitakin tässä vähän väliin, ja nyt laitetaan, että sillä on nälkä, eli nyt hänellä on nälkä, ja hän toivottavasti valitsee jonkun noista sohvapöydistä. Mä yritän tehdä tää just silleen, että yhdessä kerroksessa ei oo esim. Vaikka sohvia ja sänkyjä sekaisin, että sit kun se on väsynyt, niin et se valitsisi jomman kumman, vaan mä teen tän tarkoituksella silleen, että on vaan niinku yksi vaihtoehto täällä. Eli voisitko nyt valita jonkun ruokajutun? Sulla on nälkä, sä selaat nettiä. Laitetaan, että sulla on enemmän nälkä. Ei saa laittaa liikaa, koska sit se kuolee nälkään. Ja me ei haluta tappaa kuitenkaan tätä Simiä. Elikkä nyt hän saa päättää, että minkä sohvapöydän sä haluat. Mä toivon, että sä valitset hyvin. Nyt ihan oikeesti, voitko päättää, onko sulla nälkää? Sä pääset sinne sisälle. Joo, nälkä. No niin, nyt hän kävelee palaa tontille, okei. Se oli ehkä liian kaukana siitä tontista, mutta nyt hän on tontilla. Ajattelet sä vieläkään mitään karkkikulhoa? Ja nyt mä toivon, että sä et kävele lähimpään. Älä kävele lähimpään. Älä kävele lähimpään. Okei, hän valitsee ihan jotain muuta. Apua, minkä pöydän sä otat? Ota se, ota se. Oikeesti, tää sopii oikeesti tohon juttuun. Okei, ehkä. Siinä mun mielestä oli niinku, katsotaan ihan vikana vasta värisävyt, että mä en niinku spoilaa itseltäni, koska se ei välttämättä sovi, mut sit ehkä sopii. Mua häiritsee tää valaisu täällä. Mut kattokaa, nää tavarat, kyllä nää niinku näyttää siltä, että ne sopii. Elikkä tollaset se on valinnut nytten. Oikeesti ihan superkiva. Eli siinä oli alakerta. Me siirrytään sitten yläkertaan. Okei, sit ollaan yläkerrassa. Eli täällä yläkerrassa on todella paljon sänkyjä. Eli täällä
Täällä on siis kerrossänkyjä, sit löytyy yksin sänkyjä ja parisänkyjä. Mä toivoisin, että se valitsis parisängyn. Mä lataan galleria vielä toisen version, niin siinä tulee sit erikseen vielä yöpöydät, eli nekin sitä joutuu valita ja me toivotaan, että me saadaan mätsäävät. Mutta otetaan nyt energia alas, hän on nyt ihan peloissaan siitä karkkikulosta, mutta joo. Ai niin, ja täällä on muuten tietokoneita, että sit kun mä laitan se pelaa tietokoneella, niin se ottaa sitten, oi ei joku, se ottaa tuon sängyn, yritän nukkua. Mä en tiiä. Tää tulee olla ihan kauhea, toi olkkari, tää alku oli lupaavaa. Oh my god, okei. Hän siis otti kuningattaren valtavuoteen ja tää maksaa 12 tonnia. Niinku näyttää siltä, että hyvin sopii yhteen. Okei, no toivottavasti me saadaan sit makkarista semmonen niinku, että ehkä makkari on semmonen fans, että se on panostanut nukkumiseen ja sit olkkari on rähjänä. En mä tiiä, tästä tulee erittäin mielenkiintoista. Mä just mietin, että pitäisikö meidän tehdä vielä toinen huone. Niin joo, itse asiassa tehdään silleen, tehdään vierashuone vielä, tehdään kaksi huonetta. Eli laitetaan uudestaan, eli toivotaan, että hän menee nyt nukkumaan uudestaan. Eli meillä tulee vierashuone ja päämakuuhuone, tai sitten lastenhuone, koska hän meni tähtien alla retkisänkyyn. Okei, eli retkisänkyn valitsit sitten, eli laitetaan toi nyt tonne. Okei, erittäin mielenkiintoista. Sitten seuraavaksi me valitaan joku tietokone, eli laitetaan nytten noi tarpeet tolleen. Sitten laitetaan, että hänellä on todella tylsää, niin hän haluaa mennä siis tietokoneelle. Oh my god, hei, nyt toi peloissaan juttu, ton saa pois tällä modilla jotenkin. Mitä nappia piti painaa? Noin. Oh my god, älä jaksaa! Kaikista tietokoneista niin sä valitsit tällaisen kompon. Eli, no toi pöytä on ihan ok, mutta toi tietokone on tavallaan skifi-pöytä. Mä en niinku tiedä, tuleeko tää onnistuu ollenkaan, mutta sä valitsit tommosen kokonaisuuden. Kattuko noita tavaroita? Oh my god, okei. Okay. Sitten me ladataan tähän toinen talo, missä on kaikki muut jutut. Mä latasin nää siis mulle kirjastoon. Eli nää menee tavaraluetteloon nytten, koska nää sä valitettavasti joudut ottaa, niin mä nyt laitan nää tänne. Noin, sitten me ladataan tänne tämä tokatalo. Ei riitä varat, hups. Nyt meillä on täällä toinen talo. Täällä on siis noita vapaa-ajan tavaroita. Ei vitsi, kun siinä ei muuten ollut niitä kaikkia. Mä lisäsin tänne tavaroita. Siinä äskeisessä oli enemmän yläkerrassa. Okei, sitten täällä olisi vähän lisää tavaroita. Eli meillä on täällä keittiöjuttuja. Sitten on ruokapöytiä. Ja tää nyt näyttää erittäin mielenkiintoiselta. Tässä ideana on siis se, että sit kun se on tehnyt sen ruoan, niin se menee syömään sen johonkin. Eli se, mihin tuoliin se menee, niin sen tuolin se saa. Ja jos se vaikka menee silleen, että se istuu tämän pöydän ääreen tähän tuoliin, niin me otetaan tää tuoli ja tää pöytä, ja näitä sit saa totta kai laittaa enemmän näitä tuoleja. Eli sen takia täällä on todella monta eri tuolivaihtoehtoa. Nää jotkuthan on sit sellaisia, että näitä todellakaan sovi. Niinku, että jos se menee tuohon sammakkojuttuun, niin sit se saa niinku tommosen. Ja jotkut on sellaisia, että ne voi näyttää hyvältä. Eli toivotaan parasta, että tää Cecilia tajuu valita hyvin. Mut nyt ihan ekana, mitä me tehdään, niin me laitetaan, että hänellä on hirveä nälkä. Eli se menee tekemään ruokaa. Eli se valitsee jonkun näistä jääkaapeista ensinnäkin. Sit se menee tekemään se johonkin näistä tasoista. Mä toivon muuten, että se ei mene. Ei vitsi, mun täytyy tehdä tällainen juttu. Mun on pakko laittaa tähän, tiettikö, päälle, ettei se mene tekemään noihin tasoihin, koska noi on nytten tossa tiskikonetasoja. Mut joo, hän menee siis tekemään ruokaa. Minkä jääkaapi saatat? Oh my god. Mä säikähdin, että saattaa tommosen mini-jääkaapin. Mut okei, tää on tällainen aika normaali jääkaappi. Mä nyt teen tälleen, että mä en tiedä vielä, mihin se menee, mut siirretään sitä jääkaappi. Ei, mun pitää muuten siirtää ne tavarat tänne takaisin. Eli mä siirrän nää tän Simin kaikki tavarat tänne takaisin, mitä hän on valinnut. Noin, eli se valitsi, toi niinku sopii sinänsä tuon teemaan, mä en ole ihan varma. Nyt, minkä tason sä otat? Apua. Ei, se bugitti. Mä laitoin play, niin sit se otti tyyli tuo ekan, mikä tossa nyt olikaan. Mutta toi on kylpyläpäivästä. No, täytyy. Eiku itse asiassa mä en voi vielä stopata. Elikkä odotetaan, että se tekee tuon ruuan tossa eka. Tai itse asiassa mä en pystyn tehdä tälleen. Sehän ei lopeta tuota ruoanlaittoa. Elikkä mä en tiedä, että tää tulee olemaan ihan. Tää tulee olemaan niin sekametelisoppa, ettei mitään rajaa. Okei, katsotaan, että laitat sen hellalle vai uuniin. Oh my god, ei. Tästä tulee ihan kauhean näköinen. Okei, ei kun me odotetaan, että se tekee sen loppuun sen ruoan, koska sit se menee istuun johonkin. Sit se vielä syö sen ruoan, sit se vielä menee peseä sen astian.
Ei juku. Mä niinku oikeesti, tiettekö te, kun noin ekat tavarat tuli, mä ajattelin, että tää voi olla hyvä. Mut ehkä me saadaan tästä kuitenkin hyvä. Sitten sä laitat sen samaan tasoon. Joo joo, mä otan ton tason. Sä teit tortillaan kääritun kasvis jonkun makkaran. Voit sä mennä istuu johonkin? Voi juku. Eikö sä nyt oikeesti mene istumaan? Se syö tosta tolleen. Tiettekö, että mä laitan ton tohon maahan. Otetaan toi. Sitten mä laitan syö. Ja mä toivon, että hän menee istumaan. Hän ei mene istumaan. Okei, nyt se menee jo tiskaamaan se, okei. Katsotaan, elikkä mikä hana meille tulee. Meille tulee tää. Tää on yllättävän hyvä hana itse asiassa. Okei, elikkä nytten mä otan tän hanan tästä sun suoraan käytöstä. Laitan sen tuohon. Ja tämä menee nyt tänne. Tai siis mä laitoin itse asiassa ton jo tonne. Mut joo, elikkä toi menee tohon. Ja sit se uuni, mikä se valitsi, niin eikö se... Oliko se uuni muuten? Ei juku. Oliko se toi rikkinäinen uuni? Oh my god, mä en enää muista. Kai se oli toi rikkinäinen uuni. Jos ei, niin sitten kun tää loppuu tää video, niin mä vielä vaihdan sen. Mutta mun mielestä se oli toi. Mä en nyt jaksa stoppaa mun kuvausta. Mutta mun mielestä se oli toi. Ja sit me saatiin toi hana tonne. Eli nyt meillä on niinku keittiöjutut. Meidän pitäisi nyt saada toi Sim jotenkin, teettekö istumaan tonne penkille. Niin mä ehkä teen silleen, että mä pidän pikakelauksella. Hän meni nyt ottaa. Ja nyt sit valitsit tollasen jääkaapin, kun meillä on valittu jo sun jääkaappi. Hei, nyt se laittaa ton astianpesukoneeseen. Niin ehkä me otetaan sille sit astianpesukonekin vielä. Eli valitaan toi, laitetaan se, ei vitsi kun nyt sitä ei saa mihinkään, pitää ottaa toi tuolta. Eli toi tohon ja toi astianpesukone menee tonne. Ai niin, me voidaan muuten tehdä nyt sellainen juttu, että nyt on menossa sinne ulos. Mun pitää lukita nää ulko-ovet, ettei se mene tonne ulos. Mä laitan tän energian alas. Me halutaan kahvinkeitin meille. Elikkä nyt siellä on muuten ylimääräisiä kahvinkeittimiä, niin pitää ottaa pois, koska nyt on tollaan isompi todennäköisyys, että se valitsee ton. Elikkä nytten joku kahvinkeitin. Aha, hän menee tanssimaan. Me ei oteta tota kajaria. Toi oli siis tässä niinku pelin automaattisesti tossa laitettuna. Laitetaanpas nyt energiaa vielä lisää alaspäin. Voisitko nyt lopettaa tuon ja valitsee? Se noista. Meillä on 4 vaihtoehtoa. Mä sinänsä toivoisin, kun mä en itse asiassa tiedä, kun se valitsi modernia ja sit siellä keittiössä on kuitenkin kans niinku vanhanaikaista, niin mä en tiedä, että kumpi niinku on parempi, mutta katsotaan. Eli hän nyt voisi valita tosta nyt jonkun kahvinkeittimen, kiitos. Lopetappa se kännykällä oleminen. Et sä, niinku, miksi se tajuutti, ettekö niinku, että sua väsyttää? Nyt väsyttää vielä enemmän. Täällä itse asiassa tuolla on niitä tuoleja. Katsotaanpas muuten, että meneekö se tuoli istuu? Ei, kun se katselee taas patsasta. Mikä tuolla patsalla on? Oikeesti tää tyyppi menee koko ajan katteleen noita. Mutta ei, kun ne taitaa olla myynnissä, koska tuossa on tämmönen hintalappu. Mutta en nyt kattele sitä, vaan keitä kahvia. Ajattele Sim jotain, jooko? Miksi sä keitä kahvia? Oh my god, meillä... Mä tajusin juuri Hups. Meillä menee meidän tavarat rikki täällä ulkoilmassa. Mä oon pahoilla, niin mun pitää laittaa ne sisätilaan, koska ne menee rikki. Syö mikroateria. Otetaan pikanuudelia ja katsotaan, että minkä mikron se noista valitsee. Eli siellä on 4 vaihtoehtoa. Että on justiinsa modernia ja sit vanhanaikaista. Eli katsotaan, että minkä noista se ottaa. Ja mä toivon, että... Häh? Tuotko sä sen nyt mikroon? Tuot? Hän mietti silleen, tällä tontilla on paljon vaihtoehtoja, minkä otan? Okei, katsotaan, minkä näistä mikroista sä valitset. Okei, se otti tän niinku kalleimman. Mä en tiedä oikeesti, tuleeko tää sopii yhtään tähän teemaan. Siirretään tää mikro nyt tonne, koska sen hän valitsi. Hei, mä painoin energiajuttua ja se meni tekemään tohon kahvia. Vitsi, mä oon tyhmä. Mähän olisin voinut niinku painaa sen tuolla tekemään jotain. Mut se ei ottanut mätsäävää, tiettekö? Itse asiassa nythän se menee muuten juomaan ehkä sen kahvin pöydän ääreen. Ainakin joskus nää Simit tekee silleen, please me istu pöydän ääreen juomaan kahvi. Oh my god, kiitos. Ja älä valitse lähintä. Oho. Toi olisi vielä mennyt, mut se valitsi ton. Kattokaa tää ruokapöytä, minkä se valitsi ja nää tuolit. Mä oon sanaton, mä en tiedä mitä mä mä en tiedä oikeesti. Toi kahvinkeitin, me tarvitaan toi nyt tasolle. Okei, alkaa olla tavaroita. Ai niin, mä en sanonut tässä videolla vielä alussa, toivottavasti kaikki nyt katsoo tän kokonaan. Mutta siis kaikki tällaiset koristeesineet, kasvit yömmäs, niin niitähän tää Sim ei voi valita. Niin mä saan koristella sit tiettekö kasveilla ja muilla tavaroilla. Eli täällä on nyt kaikki tavarat, mitä hän valitsee ja sit mä saan laittaa
mitä vaan muuta asioita, mutta en sellaisia, mitä täällä niin kuin, tiettekö, on ollut. Et mä voin laittaa sinne jotain lamppuja ja sellaisia, koska tää ei pysty oikein valita sellaisia juttuja mulle. Mut joo, alakerrasta taitaa ollakin kaikki valittuna, niin me siirrytäänkin sitten yläkertaan. Elikkä täällä on hiukan vaihtoehtoja. Elikkä täällä on nyt niinku vessakategoriaa, sit on telkkaria, sit on yöpöytä. Meidän sänkyvaihtoehtohan oli tällainen. Ehkä voitais tehdä tää yöpöytäjuttu nyt. Elikkä mä teleporttaan tää Simin tänne. Ja mä laitan, ensinnäkin laitan hygienia täyteen, rakko täyteen, laitan nälkä aika niinku matalalle, niin nyt joo, se menee suoraan valitsee jonkun karkkikipon. Eli meillä on todella, todella moderni yöpöytä, ei kun siis moderni yöpöytä, kun moderni sänky. Elikkä, no okei, toi on ihan ok ehkä, mut mä en tiedä, tietteekö tämän, sieltä tulee noita kauhukäsiä. Joo, toi voi mennä pois. Tää itse asiassa, mä puistin sen ja se vaan tuli takaisin, ok. Mut tää sopii sinänsä tähän niinku talon teemaan. Esinettä ei löydy. Okei, tää Sims buka ihan huolella. Noni. Mut siis tohon sänkyyn, mä en tiedä sopiiks toi, mut se sopii tohon. Nyt olisi sit vähän kylpyhuonetavaroita. Elikkä täällä on, mä taisin laittaa kaikki pelin suihkut ja ammeet. Eli hän voi valita haluuks se suihkun vai ammeen. Eli hygienia on todella alhaalla, niin kohta hän toivottavasti tajuaa tulla suihkuun tai johonkin. Ja hän valitsee kylpyläpäivä suihkun. Okei, toi on ihan ok. Se ehkä sopii tänne taloon, mä en tiedä. Hän valitsi nyt ton suihkun, hyvä. Okei, laitan Sim tohon ja mä painan sen nytten, laitan rakko alas. Täällä on siis puskia, eli hän voi valita tuolta puolelta puskat, tai sitten hän valitsee normivessan. Ja hän valitsee tämmöisen puhuvan vessan. Okei, no toivotaan, että hän nyt menee sitten pesee kädet vielä tämän vessailun jälkeen, eli täällä on todella paljon eri haravaihtoehtoja. Eli toivottavasti tajuat, että menet myös pesemään ne kädet sitten tuon vessajutun jälkeen. Eli katsotaan, joo, vedät vessan ja sitten käsienpesu, eli etkö mene pesemään... Toi on erittäin ällöttävää, voitko mennä pesemään kädet? Hygienia alaspäin ja painetaan tuota hygieniajuttua. Aha, täällä ei ole mitään, millä voi saada hygieniaa. Kyllä on, okei. Mä nyt laitan tänne, että tää käy vessassa. Ja voisitko mennä pesemään kädet? No niin, nythän menee. Oh my god, ei. Miksi tää siinä valitsee? Oikeastaan on laiska mato. Tää valitsee lähimmät. Kattokaa nytte. No se matchaa tohon. Sitten me laitetaan tää mun Sim tonne kaikista kauimpaan nurkkaan, laitetaan hupi alas ja toivotaan, että, tai itse asiassa painetaan tosta hupinappia, niin hän tajuaa mennä tekemään jotain. Katsele uutisia, minkä telkkari sä otit? Minkä sä otat? Minkä sä otat? Älä ota tota isoa. Me voidaan ehkä pienentää toi. Miksi sä otit tällaisen jättitelkkarin, saaks mä kysyä? No toisaalta, jos sä saat valita ihan mitä vaan, niin totta kai sä otat tollasen. Hei, pitäisikö meidän kokeilla vielä ottaa yksi telkkari? Jos toi olisi makkarissa. Mä otan vielä yhden television. Vielä yksi telkkari. Laitetaan toi telkkari makuuhuoneeseen. Ja sitten laitetaan hupi alas. Painetaan uudestaan hupia. Ja nyt valitse olohuoneen telkkari. Ei jukku. Sä valitset kalleimmat ja isoimmat telkkarit. Nyt mä joudun mahduttaa kaksi jättitelkkaria tonne kämppää. Nytte meidän Sim on täällä. Elikkä täällä on kaiken maailman random objekteja ja me voitais valita, mä en tiedä monta mä otan, ainakin pari valitaan. Elikkä mä laitan nyt vaan playlle ja katsotaan, että mitä tää niinku haluaa alkaa tekee. Elikkä täällä on siis tosi paljon kaikkia outoja juttuja. Täällä on, okei. Okay. Palikkapeli. Täällä on siis tosi paljon eri vaihtoehtoja. Nyt me otetaan hänelle sitten tommonen tabletti tonne. Mut siis täällä on shakkipöytää, maalaustelinettä, kuntoilulaitteita, valokuvastudioa, koripallo... Oh my god, ei joku... Niin jo, tää oli joku tanssityyppi. Mihin mä tämmösen mahdutan? Ei. Okei. Okay. Tanssimatto siis. Hän valitsi sen, niin hän sen saa. Toi nyt voi olla ulkona odottamassa. Oh my god, okei, vielä pari tavaraa. Sit alkaa riittää. Ei juku oikeesti. No niin, mitäs seuraavaksi? Shakkipöytä. Ei juku. Mä laitoin vielä tuohon tollaset tuolit. Mä ajattelin, että ei kuitenkaan se valitse sitä, mutta totta kai se valitsee shakkipöydän. No niin, vielä yksi tavara. Oh, koripalloken. Oh my god, oikeesti. Okei. Okay. Ei, me otetaan vielä tämän jälkeen. Kerta kiallon päälle. Vielä yksi tavara. Vielä yksi tavara, okei. Okay.
Ja nyt älä please ota mitään tosi outoa. Ota joku normaali. Okei, kitara. No toi on ihan hyvä. Ei, vielä yksi tavara. En mä osaa päättää. Mä haluun lisää tavaroita tänne. Okei, toi oli niin pieni tavara. Niin, vielä yksi tavara, mutta ei kuitenkaan mitään jättikokosta. Joku, mikä voisi sopia sinne. Mitä sä menet tekee? Ei se mennä laulaa karaokea. Okei, enempää mä en halua. Tästä tulee ihan kauhea tästä talosta. Okei, mä laitan noi kaikki tavarat tän tavaraluetteloon. Mennään tontille ja sit mä esittelen kaikki noi tavarat, mitä tää nyt valitsi. Okei, nyt me ollaan tontilla ja tässä on kaikki tän tavarat. Toivottavasti siis, oh my god. Kun mä muutin tänne tontille, niin arvatkaa vaan, tuliks tavaratalon kaikki tavarat tän tavaraluetteloon. Eli mä nyt toivon todella, että mä valitsin kaikki tavarat, mitä tää valitsi. Mutta tässä pitäisi olla nyt kaikki ja aletaan rakentaa taloa. Ja mä nyt sanon tähän, eli mä saan käyttää ihan mitä vaan tapetteja ja ikkunoita, koska ne on sellaisia asioita, mitä tää ei voi valita. Ja jos sä skippasit tänne saakka, niin mä mainitsin aikaisemmin, eli mä saan käyttää kasveja ja muita sisustusjuttuja, koska ne on sellaisia, mitä tää sim ei vaan pysty valita. Elikkä tässä on nyt kaikki, mitä tää pystyy valita, tai ehkä jotain vielä voisi olla, mutta tässä on nyt, mitä tää sim valitsi, ja nyt mä alan rakentaa tälle taloa. Eli me tarvitaan talo, missä on pari makuuhuonetta, elikkä on niinku vierashuone kautta lastenhuone, ja sitten on yksi päämakuuhuone, ja ei mikään jättikokoinen talo kuitenkaan, eli tehdään nyt joku todella perustalo. Mä en oo miettinyt ollenkaan, että millaisen mä teen, mutta mä varmaan teen nyt jonkun todella todella perus, eli vedetään tähän, pitäisikö tässä olla kuistia tai jotain, vitsi kun täällä pitäisi siis olla toi koripallo joku kenttä ulkona, koska en mä nyt sisälle sitä halua laittaa, niin täytyy laittaa se ulos, mutta tehdään tähän nyt joku aivan perustalo, eli tässä on nyt niinku perustalopohja, ja me halutaan tänne huoneita, eli mitenköhän tää nyt olisi järkevin tehdä, tohon menee yksi huone. Pitäisikö toi mennä täältä, katto tälleen? Mun täytyisi harjoitella näiden kattojen tekemisiä Simsissä, kun tuntuu, että mä teen aina hirveän samannäköisiä kattoja. Mitä jos toi sittenkin menee tonne päätyy, jotenkin tolleen? Tehdään tähän niinku tällainen vähän erilainen katto. Pitäisikö tää itse asiassa, jos tekee tolleen ja sitten tähän alas tulee jotain pientä terassia tai jotain. Tää on nyt tosi tämmönen niinku perustalo, mutta ei tarkoituksena ole tehdä mitään hirveän ihmeellistä. Tänne puolelle tulee vielä yksi huone tällainen, koska tää pitää kuitenkin, tänne pitää mahtua nämä kaikki jutut. Toi tohon. Noniin, kunnon säätöön. Noniin, nyt siinä on hieno katto. Sitten tehdään siihen jotkut tällaiset jutut tolleen hienosti. Mä laitan tähän nyt ihan perustommoset puujotkut seinät. Mä vaihdan vielä nämä värisävit, sit kun mä saan eka ton sisätilan tehtyä, niin sittenhän tää niinku ulkopuolelta silleen, että tää näyttää jotenkin järkevältä. Okei, tähän tulee nyt toi terassi, jotta tää sim edes niinku pääsee tänne hänen kotiinsa. Noin, elikkä nyt tää näyttää niinku tältä. Tuohon sopii ehkä jopa tommonen. Mä laitan tallipäkistä nää kaiteet ja tällaiset. Toi nytten toi on vähän eri värisävyinen. Mä en tiedä mikä toi väri nyt on. Ihan sama, laitan nyt tolleen. Elikkä siinä nyt niinku talo. Nyt nää kaikki tavarat pitäisi saada tänne meidän taloon. Meidän pitää nyt ensin, no laitetaan ovi tohon. Ehkä mä laitan mustan. Se musta jotenkin sopii paremmin. Pitäisikö laittaa vähän tällaista erilaista? Joku tollanen ikkuna. Jos mä laitan tollaseen, sitten olisi lumisten vuorten maasta vaikka niinku tollasta ikkunaa. Noin voisi ehkä olla ihan kivoja ikkunavaihtoehtoja, mitä mä nyt voisin laittaakin tänne. Täytyy nyt katsoa, laitetaan tonne nyt odottaa tollanen, että mä voin käyttää myös tollasta ikkunaa. Okei, tää koripallokenttä, se tulee jonnekin tonne. Sitten tää karaoke juttukin, mä en tiedä mitä mä teen. Aletaan sisustaa sisätiloja. Elikkä mä laitan tänne nyt random tapetit ja sitten loppupuolella luultavasti taas vaihtuu, koska niinku aina mun videoissa. Mä otan täältä ulkoa tätä seinää ja luultavasti vaihdan tuon kyllä niinku sisätapetiksi. Tässä on nyt kaikki keittiötavarat, mitä pitäisi käyttää. Siis vielä tää näyttää oikeasti yllättävän hyvältä. Katsotaan, jos mä laitan tän nyt tälleen, eli pitäisikö käyttää, mitäs värisävyjä? Hei, toi matchaa tuohon jääkaappiin. Se sopii aika hyvin tähän, niin ehkä voisi jopa käyttää tuota. Ja näistä mä saan nyt käyttää lisää näitä, koska tää nyt valitsi tän yhden tason, niin käytetään totta kai matchaviä. Ja jos tästä on matchaavat yläkaapistot, niin voin laittaa myös ne.
Se oli kylpyläpäivän lisäosasta, joo, tästä löytyy, eli voidaan laittaa meille myös yläkaappeja tänne. Sitten toi mikro, toi me lähtee nyt pois, sitten meidän piti laittaa toi astianpesukonekin tänne, siitä saa onneksi myös mustan sävyyn. Sitten toi uuni, se menee nyt vaikka tohon. Vitsi, mihin mä laitan toi astianpesukoneen? Laitan se itseasiassa tohon, mä rakennan tohon seinän. Joo, keittiö näyttää ihan yllättävän hyvältä vielä. Itse asiassa mä voisin tehdä tälleen, itse asiassa tehdäänpäs tälleen. Laitetaan keittiö vähän ylemmäs. Yksi pykälä ylemmäs vain, koska mun mielestä näyttää aina kivemmalta. Ja nyt ruokapöytä voi olla tossa. Ja sitten käytetään tossa tätä, mitä käytettiin myös tuolla ulkona. Mä vaihan lattiat tällaiseksi vähän vanhanaikaisemmaksi. Joo, käytän oranssia nyt täälläkin talossa. Ja sit mä haluaisin mustaa sävyä. Joo, se luo kontrastia. Ehkä tommosta joo. Sit eteisessäkin kyllä voisi olla tuota seinää tolleen. Okei, sitten mä kaipaan tänne pikkasen kuitenkin jotain tilanjakosysteemiä, niin mä teen tähän nyt tälleen. Sitten otetaan tota seinää myös tuohon, sitten otetaan toi tolppa, laitetaan tolppa tuohon. Sitten tää ruokapöytä voi nyt olla tossa tai tossa. Tähän pitää joku matto keksiä vielä alle. Näyttää oikeesti hyvältä. Sitten olohuone. Ai niin, toi tanssimattokin. Sehän vie ihan sikan tilaa. Mun pitää ehkä tehdä takapihalle tai johonkin, tiettekö te, joku juttu, koska toi on ihan liian iso. Se vie ihan liikaa tilaa kyllä täältä. Sitten tää keittiöolkari juttu näyttää hyvältä, mutta sitten noin muut tavarat. Mä tein nyt nää ennäs hienoimmat tilat ekana. Okei, mä testaan. Jos mä teen tähän tälleen, mä katon ton katon myöhemmin, mä en jaksa nyt miettiä liikaa sitä, että jos tää telkkari olisi niinku tälleen nurkassa. Okei, mä säädän ihan sikana, mä vaan vetelen täältä seiniä pois ja yritän miettiä, että miten mä saan tästä jotenkin järkevän näköisen. Mut mä nyt mietin, että pitäisikö se kuitenkin se olla sit tuolla, että tuolla olisi niinku toi. Mut nää mätsää keskenään, niin sen takia mä haluaisin, että ne on niinku lähekkäin, mutta en mä tiedä, onko se nyt niin väliä. Tänne pitäisi tulla jonnekin se vessa. Pitäisikö se olla sit niinku, vitsi kun se... Tästä tulee ahdaskämppä. Eli vessa voisi tulla sitten ehkä tonne. Laitetaan tonne tuota valoa, niin nähdään jotain. Joo, olkkari on nyt niinku tossa. Sitten tää ruokatila on tässä samassa. Tarvitaan muuten ovet tänne. Ne olisi ihan kivat. Eli laitetaan tommonen ihan peruspuuovi vaan tänne. Sitten tohon. Sitten me tarvitaan kaakelilattiaa tänne vessatilaan. Hei, pitäisikö käyttää... Toi jopa voi sopii tähän. Se jotenkin sopii tähän väriteemaan. Mutta toisaalta nää taisi olla aika modernei nää kylppärikamat. Eli katsotaan, mitä tää nyt valitsi. Ei joku. Tähän valitsi ihan kauheet tällaiset. No, katsotaan. Eli suihku voisi olla tuolla nurkassa, mutta tästä saa tumman sävyn. Harmi, kun toi lasiovi on tommonen sininen. Mutta se voisi olla tuolla tolleen. Sitten, no tostakin kyllä saa tumman. Niin se ehkä silleen, se ei pomppaa. Tiettekö, kun se oli sellainen kultainen ja niinku sellainen, niin se ei näyttänyt niin hyvältä. Tää vessa nyt on vähän sellainen, että mä olisin halunnut kyllä jonkun, tiettekö, muun vessan, mutta tota... Joo, en mä tiedä, todella oudon näköinen tää, et en itse valitsisi tällaista, mutta nyt me saadaan sit laittaa tänne noi peilikaapit ja kaikki vessakoristeet, niin ehkä se näyttää hyvältä, mä en tiedä. Siinä on olkkari, eli sitten makuuhuone. Tää on nyt tää sit, mikä menee ihan mönkään kyllä. En mä tiedä, mutta toisaalta katsotaan mitä värejä tässä on, koska mehän ei tiedetä vielä. Toisaalta, oh my god, kuin hyvältä tää näyttää. Sitten ne yöpöydät, ne oli tällaiset. Mä toivon, että tästä löytyy mustat. Okei, löytyy. Okei, tää oikeastaan... Me tarvitaan tänne vielä muuta. Ai niin, tää shakkipöytäkin pitää johonkin mahduttaa. Tää voi olla sit täällä. Tää karaoke-laitekin voisi olla täällä sisällä, mutta kun tää vie niin paljon tilaa, niin mä en oo ihan varma. Tää ei oo sit niinku, no ehkä mä laitan sen vaan tonne nurkkaan, mutta sit oikeestihan se ei toimi, että sitä pitää siirtää johonkin muualle. Toi kitarajuttu, toi oli kans kivan näköinen. Toivottavasti mä muuten otin oikein kitaran, kun siellä oli niitäkin erilaisia vaihtoehtoja. Meidän on pakko rakentaa tähän toinen huone, sit ovi tohon. Itse asiassa tää ei ihan näin miniskidihuone voi olla, koska tänne sopii itse asiassa tämä täydellisesti. Eli toi on varmaan joku lastenhuone tai joku, koska tota, toi teema on vähän tollanen. Sitten tää telkkari piti olla jossain, niin tää ikkuna nyt lähtee pois. Elikkä, no toisaalta toi sopii tonne, eikä tarvi edes pienentää. Hei, tässä on kaikki tavarat. Elikkä ei nää nyt niin pahat sittenkään ollut. Tosta saa mustan, tosta saa tommosen myös, tostakin saa tollasen.
joo, kyllä tää oikeesti sopii tänne. Sitten mä haluan tonne vaikka ikkunan, sitten että kyllä laitetaan vähän verhoja tänne. Aavikkopäkistä mä laitan tänne tällaiset tummat verhot. Tonne voisi sopii yksi ikkuna. Sitten mä nyt käytän tästä päkistä näitä ikkunoita, ne on ihan nätin näköisiä ja ne sopii tähän teemaan kyllä hyvin. Mut mä vähän mietin silleen, että mä voisin tehdä silleen, että täällä ulkona on tällainen tiettäkö tanssimatto ja sitten täällä on näitä tällaisia valoja. Laitetaan tosta vähän väriä vielä tolleen, niin nyt toi tanssimatto on tuolla. Sitten tää koripallojuttu, niin pitää tehdä tähänkin ehkä joku niinku oma jotain tänne ulos pitää vielä laittaa sitten. Okei, mä alan sisustaa tätä. Tossa on nyt joku tollainen lamppu tohon. Sit kun tää sim ei pysty valita mitään kirjahyllyjä tai tällaisia, niin me voitais ehkä tehdä tästä lukunurkkauksesta joku tällainen homma tänne. Se voisi näyttää ihan hyvältä. Hei, kattokaas nytten. Tää näyttää heti paljon paremmalta, kun voi vähän laittaa tänne erilaisia tavaroita koristeeksi. Okei, mulla on kaksi vaihtoehtoa, toi tai sitten tää. Mä en oo ihan varma, että kumpi tänne sopisi paremmin. Ehkä tää. Tää lamppu itseasiassa voisi sopia tonne. Laitetaan tohon nurkkaan tollanen. Täällä ei vielä ollenkaan kasveja. Eli nyt kun me aletaan laittaa vielä kasveja tänne, niin tästä alkaa tulla tosi hieno. Tämä on sellainen, mikä sopii nytten teemaan kuin teemaan. Tääkin oikeastaan sopii tänne aika hyvin. Niin laitetaan tohon tommonen. Sitten tohon voisi laittaa jotain tommosia. Sitten mä laitan yhden tällaisen tänne. Sitten tohon voisi laittaa tilpehööriä, mutta mä en nyt laita niitä. Eli nyt tässä olisi niinku olohuone. Mä ehkä jopa haluaisin, että täällä lastenhuoneessa olisi tollain lattia. Vähän tommonen kylmä ja kolkko tulee mieleen tosta, mutta et se mätsäisi, niin ehkä. Katsotaan. Siinä on olkkari. Sitten laitetaan tänne vessaan vähän jotain juttuja. Eli kasvi tohon. Mä koristelen tän vessaa ja mä näytän teille. Okei, tässä on tää kylppäri. Mä en tiedä tykkääks mä tästä jotenkin, kun tavarat ei näytä siltä, että nää sopii yhteen. Tai silleen, että toi on moderni, sitten toi on tommonen keskioko ja sit toi on taas tommonen tosi moderni. Tai toi on semmonen niinku hienostunut. Sit nää on niinku sellaisia normaaleja ja sit toi on tommonen outo. Niin sit jotenkin, en mä tiedä. Mä laitoin tänne sen takia ihan sekalaisia tavaroita. Tiettekö, että täällä on vähän tommoista hienompaa mattoa, sit ehkä vähän huonompaa, sit joku tommonen harja, on taulu, on jotain ihan random roinaa, että on vähän tällainen niinku sekalainen tää vessa. Tuo on tosi kivan näköinen matto, niin voisi melkein käyttää ruokapöydänkin alla, niin sit se vähän silleen mätsäisi. Ja toi jotenkin sopii tosi hyvin tähän väriteemaan. Mut joo, eli sitten mä ajattelin vaan laitella tänne vähän lisää näitä kasveja. Mutta tää on oikeasti yllättävän hyvä, että ei sillänsä oo huono. Ja eteiseen muuten mä varmaan laitan sit ihan niinku kunnon nää kaikki jutut, mitä mä pystyn laittaa, eli niinku lipaston ja peili ja sellaiset, koska no, ne olisi voinut ehkä valia silleen, että laittaa karkikulhon siihen päälle, mutta ehkä me nyt tehdään tää vaan tälleen. En nyt jaksa enää uudestaan palata sinne, että ehkä ensi kerralla sitten, jos te haluatte nähdä tätä lisää. Tuossa nyt oli käytetty tuota ekoelämää, niin ehkä jopa tää ekoelämän oma tällainen sopii tuohon, vai oliko toi edes ekoelämästä? Vaan mä vaan sanoin, on se ekoelämästä, joo joo. Niin tää ehkä voisi sopia tänne myös. Sit laitaan tohon vaan joku peili. Tähän voisi itse sopia tällainen ruskean sävyisenä. Niin tää nyt vähän luo tätä erilaista teemaa tähän taloon. Tähän olisi sopinut pyöreä matto alle. Pitäisikö käyttää tota mattoa, mitä tuolla oli käytetty? Mä en tiedä, onko tää vähän outo, mutta... ehkä mä voisin jopa laittaa sitten toi. Ja vähän jopa mietin, että tää eteinen voisi olla silleen, tiettäkö, nostettu taso. Tähänhän muuten voisi myös laittaa tällaisen, mutta eikö toi on mätsäävä itse asiassa. Tässä on tästä mätsäävä, niin mä voisin jopa laittaa tähän tällaiset, niin se näyttää vähän paremmalta. Onks toi edes sama väri, mä en tiedä. On se tyyli sama, koska ei noin ainakaan lähellekään tota väriä. Mut joo, laitetaan tolpat molemmille puolelle. Näyttää yllättävän kivalta. Ai niin, yksi se, mitä mä en tehnyt. Mä voisin käyttää tätä ehkä tässä samassa. Mä en tiedä, miltä se näyttää, mut pitää loppupuolella sit katsoa. Kaupunkielämässä. Niin mä käytin itse asiassa vessassa niin mä voisin melkein käyttää tätä täällä. Jos laittaa tälleen, se ei haittaa, vaikka toi kehys on tossa musta, mutta mun mielestä toi on aika nätin näköinen toi taulu. Noin, sitten tää makuuhuone. Tää nyt on sellainen poikkeus, että tämähän ei nyt sovi periaatteessa tähän taloon ollenkaan, että tää on tällainen todella moderni. Mä en tiedä, mutta
Mä nostan tuon pöydälle. Tietysti kun tää sänkykin on tällainen niinku todella hieno ja rikkaan näköinen, niin sitten tossa voisi olla tolleen todella oudosti tollanen. Tänne ainakin pitää laittaa joku iso matto, että tää vähän tää lattian kolkkous niinku menee, kun laittaa maton. Tänne mä voisin laittaa jonkun vaatekaapin kuitenkin. Toi ovi voisi melkein olla tossa. Pitää vähän siirtää noita. Ehkä tää on lastenhuone. Mä laitan tänne tällaisia lastenhuonejuttuja pikkasen. Heitellään vähän tänne tällaisia erilaisia juttuja, pieniä koristeita ja tauluja. Ei toi on söpöä, toi sopii ihan täydellisesti tuohon sänkyyn. Sitten jos täällä asustelee lapsi, niin laitetaan tuonne tommonen söpön näköinen nalle vielä. Sitten täällä on vielä seinät vähän tyhjiä. Pitää vielä jotain keksiä tänne. Mä lisään tähän jutut ja sit mä esittelen tän teille. No niin, nyt olisi talo valmis ja mä kuvasin tähän tän loppuesittelyn tälleen päälle. Eli tältä näyttää, siis mä oon yllättynyt. Siis toi tavarat, mitä toi valitsi, oli sellaisia, mitä mä en itse varmaan käyttäisi. Mutta loppujen lopuksi tästä talosta tuli tosi kivan näköinen. Ja jos sä haluut, niin mä voin tehdä tästä toisen osan, koska noit Sims-tavaroit on niin paljon, että siitä seuraavasta talosta tulisi varmasti ihan erinäköinen. Eli heitä peukut pystyyn tälle videolle. Tossa kun mä sisustelin, niin mä unohdin, että mä muokkasin vähän huonekokoa, niin mä vähän tein ulkojuttuukin silleen vähän paremman näköiseksi. Mutta mä toivon, että piditte tästä videosta. Heitä ihmeessä peukut pystyyn videolle, koska tän tekemisessä kesti tosi kauan. Me nähdään ensi videossa. Moi moi!